hello kaikille. Täällä, tässä olemme täällä tuomassa sinulle Jumalan sana nuorisokanava. Tänään meillä on mahtava vieraita. Meidän kanssa on Päivi Tinell. Tervetuloa Päivi. Hän jaka meidän kanssa sana. Nähdään kohtaan. Kiitos Simone. No niin, mä puhun teille nyt vähän sellaisesta asiasta kuin suola ja valo. Ja otetaan ekaksi Raamattu esille. Jeesus kehottaa hänen opetuslapsiaan Matteuksen evankeliumin 4. luvussa, jakeessa 13 olemaan maan suola. Te olette maan suola, mutta jos suola menettää makunsa, millä se saadaan suolaiseksi? Ei se kelpaa enää mihinkään. Se heitetään menemään ja ihmiset tallaavat sen jalkoihinsa. Miten olla suolana, joka tekee tehtävänsä eikä käy mauttomaksi? Me tiedetään, että suolalla on oikeastaan useitakin tehtäviä ja yksi tosi tärkeä on se, että suola antaa makua ruokaan. Ja jos se suola menettää sen makunsa, niin se on tarpeeton. Mitä hyötyä on uskovasta, joka ei osallistu yhteiskunnan normaaliin toimintaan ja elä siinä mukana? Meidän tulee mennä sinne, missä on hätä ja tarve, olla suolana sopassa. Myöskin Jeesuksen aikana suolaa käytettiin säilömiseen ja estämään ennenaikaista mädäntymistä. Ja välillä tuntuu, että tämä meidän länsimainen yhteiskunnan moraali on lähes olematon. Meitä uskovia kutsutaan säilyttämään ja ylläpitämään moraalia ja järjestystä, olemaan eräänlainen yhteiskunnan moraalinen omatunto. Ja jatketaan siitä Matteuksen 4. luvusta, jakeet 14, 15 ja 16. Te olette maailman valo. Ei kaupunki voi pysyä kätkössä, jos se on ylhäällä vuorella, eikä lamppua, kun se sytytetään, panna vakan alle, vaan lampun jalkaan. Siitä sen valo loistaa kaikille huoneessa oleville. Näin loistakoon teidänkin valonne ihmisille, jotta he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät isänne, joka on taivaissa. Miten olla valona, joka näkyy kauas? Meidän on tosi vaikea olla valona, jos meillä ei ole mitään millä valaista. Ja mä nappaan taas Raamatun täältä. Täällä on psalmien kirjassa, psalmissa 119, kerrottu, että mikä on meidän valaisin, jakeessa 105. Sinun sanasi, eli Raamattu, on lamppu, joka valaisee askeleeni. Se on valo minun matkallani. Ja nyt sitten vähän tähän ajankohtaiseen tilanteeseen, eli tämä tilanne, jossa me nyt tällä hetkellä eletään, jossa ihmiskunta on kaikille tullut aikamoisena yllätyksenä. Päättäjät, media, asiantuntijat, kaikki on ihmeissään. Kukaan ei tiedä tarkalleen, miten tämä koronavirus käyttäytyy. Kukaan ei ole koskaan ollut ihan vastaavassa tilanteessa. Ja ihmiset yrittää etsiä epätoivoisesti tietoa. Katsotaan uutisia, kaikkia tämmöisiä ajankohtaisohjelmia. Ja moni on todella ahdistunut ja huolestunut omasta tai läheisten terveydestä. Ja viruksen leviämistä on yritetty rajoittaa kehottaen ihmisiä pysymään sisätiloissa ja välttämään sosiaalisia kontakteja. Ja tästä syystä suurin osa meistä viettää päivänsä sisätiloissa. Yhtäkkiä kiire on pois ja kalenterit on tyhjentyneet. Nyt on vihdoinkin aikaa tehdä sellaisia töitä, mitkä on jäänyt tekemättä, saattaa projektia päätökseen ja tehdä asioita yhdessä perheen kanssa. Myös seurakunnan aktiivitoiminta on tällä hetkellä tauolla. Tämä saattaa olla monelle kova paikka. Ei olekaan enää sitä yhteisöä, johon kokee vahvasti kuuluvansa. Saattaa tuntua yksinäiseltä. Olisiko kuitenkin niin, että tällainen rauhoittuminen seurakuntatoiminnastakin saattaa avata uudenlaisia näkymiä? Nyt ainakin olisi aikaa pitää huolta omasta henkilökohtaisesta jumalasuhteesta, tutkia Raamattua, rukoilla, lukea hengellisiä kirjoja ja kuunnella hyviä opetuksia. Kun valon voimalähde on kunnossa, valo loistaa ja säteilee kirkkautta ympärilleen. Mutta jos valo laitetaan ehdoin tahdoin piiloon, ei se voi säteillä vapaasti. Nyt mulla on valo täällä.
mutta siitä puuttuu se voimanlähde. Sitä varten se ei valaise mitään, mutta olkoon se tässä esimerkkinä. Ja vaikka susta tuntuisi siltä, että sun valo on pieni ja sun liekkis just ja just palaa, niin pienikin valo näkyy kauas silloin, kun on tosi pimeätä. Me asutaan meidän perheen kanssa ihan tuossa Salon keskustassa ja meillä on tosi harvoin pimeätä. Tosi harvoin edes näkyy tähti taivasta, koska kaupungin valot valaisee niin voimakkaasti. Mutta kun me mennään meidän mökille, tietenkin keskikesällä siellä on öisinkin valoisaa, mutta esimerkiksi myöhäiskesällä, elosyyskuussa, niin siellä on todella pimeät illat ja tähti taivas näkyy kirkkaana. Meidän mökki on myös sellainen, mihin ei tule vesi eikä sähkö. Ja meidän WC on puu-WC. Ja näin ollen meillä on semmoinen kiva pieni tallustamismatka sitten, kun me lähdetään illalla käymään vessassa. Ja sitten jokaisella aina täytyy olla se oma valaisin mukana. Ja aina valaisin, joka toimii oikein kovastikin ja antaa kirkkaimman valon, niin se on saattanut jäädä saunalle tai se on jossain muualla. Mutta meillä on semmoinen yksi lamppu, mitä pystyy niinku kädellä tällä tavalla veivaamaan, niin se itse lataa itsensä. Ja siitä ei normaalisti tule kauhean isoa valoa, mutta kun on ihan pilkkopimeätä, niin se riittää varsin hyvin. Ja nyt mä kysynkin, että näkyykö tämä valo meissä? Maistuuko suola? Ja heitän haasteen niin itselleni kuin teille, että ollaan Jeesuksen lähettejä meidän omassa ajassamme, eikä pidetä parasta sanomaa vain itsellämme. Thank you.
Keskellä pimeyttä valo on koittanut. Armosi on elämän antanut. Keskellä pimeyttä valo on koittanut. Armosi Kiitos taivaan Isä, että sinun sanaa ei koskaan tule tyhjät. Sinun sanaa tekee se tehtävä, mikä sinä olet lähetänyt. Me haluaa pyydä Jumala kosketaa meitä. Anna me olla niin tarpeeksi suolaista, että ne ihmisiä, ketkä on meidän lähellä, tulee janoa, ei meistä, vaan Jeesus, meidän vapahtajat. Anna me olla semmoinen kirkas valo, että ne, ketkä on eksyksissä tänään päivä, Jumala, he voi näke ja löytää heidän elämätarkoitus. Me haluamme pyydä sinun siunaus. Kaikki kuuntelijat, Jumala, kosketaan heidän. Sinä sanoi, Jumala, että sinä olet meidän valot. Sinä olet, Jumala, se, joka on lähetänyt sinun ainoa poika meidän puolestansa. Me haluamme pyydä, kosketaan meidän. Sä tiedät, mitä me tarvitset tänään päivä. Ota meidän kaikki pelkot, kaikki suru, kaikki semmoisia, mikä tämä asiat, mitä me nyt elämme, on tuo nyt meidän elämä. Me haluamme luovuttaa nyt sinun eteen. Tuo valoissa, Jumala, mikä on meidän elämässä, mikä ei voi olla. Tuo ne valoissa, että me voi ottaa pois. Anna meillä rohkeutta tunnustaa kaikki, mikä on esteitä, että me voi viedä sinun valo ja sinun suola maailmalle. Kiitos, että sinä olette olemassa ja kiitos, me olemme valittu. Me olemme sinun lapsesi, Jeesuksen nimessä. Kiitos teille, että olit mukana. Olla sinne ahkerasti. Seuraat meidän kanavat, koska aina tulee uutta. Okei? Mukana. Kiitos.